jausaa. Nyt päästiin Vasikkasaareen. Me ei ole täällä aikaisemmin käyty. Niin ihan makea tulla vähän tsekkailla, mikä täällä on meininki. Ei, tää on tosiaan täällä Espoon huudeilla. Jos kaikille ei ollut selvä, mistä on. Ja eikä me pyöritään vähän täällä näin ja mä kuvailen vähän meininkejä. Täällä on tosiaan tämmönen kuin Röödä Villan. Mä en oikeastaan tiedä, mikä tää on. Hannaks sinne edes mennä? Onko se jonkun asuintalo? Mä en tiedä varmaan, onko se joku ihan, mikä meininki siellä on. Ehkä me ei mennä sinne. Kyllä me mennäänkin. Vai mä oon mennyt sinne, niin pakko seuraa, ettei meitä sinne ota ihan hannarit. Jep, mä en oikein tiedä, mikä tähän tarkalleen oli, mutta kyllä tää on jengi vähän ollut teottaa ja kaikkea. Mä nyt sinne sisälle menty. Mutta siellä on jotain meininkejä. Kengät ainakin uki kylttiä ottaa pois, kun menee sisälle, mutta jatketaan matkaa. Nyt ollaan menossa jossain himokkaalla kävelyreitillä. Siinä on vodaa. Täällä oli kylttiä havaittu sinilevää. Siellä voi olla jonkinlaista sinilevää poikasta, ne ei anna puhtaa tossa noin uimaa. Mennään tsekkaan näköalatorni. Täällä on muuten mustikoita aika paljon. Tossa esimerkiksi olisi yksi tommonen. Aina kun on mustikka, ottaako se messiä siitä? Me löydettiin näkyvä torni. Mennään ylös tsekkaa, mikä tää meininki. Wow! Päästiin tänne näkyvä tornin huipulle. Se alhaa näkyy näkyy metsää ja kaikenlaista. Ja siellä näkyy vähän maisemia. Täältä on vähän yltsiä meininkiä. Mikä buugi, bongaa vähän lintuja ehkä. Ja kaikkea kivaa. Täällä on myös frisbee golf rata, mä näin tuossa alhaalla. Ja tänne voi tulla vääntää niilläkin. Ai että. Nyt on linnut bongaatu. Eikö lähetä etenee. No niin, päästiin miesten hommiin täällä. Täytyy piskarssia, täällä on klabeja. Katsotaanko, onko Oijo tatsia vielä? Miten se lähtee? Katsotaanko tuossa tuonne pieni? Ehkä ihan... Ei kun näinhän se menee. Katsotaan. Mä katsotaan tohon noin ensin, katsotaan sitten. Joo. Voila! Kato miesten hommia. Polttopuit kotiin, kato. Rouva on tänään tyytyväinen. Voidaan mennä kalasoppaa. Mä poimin täältä vielä. Tää on kalastaa kuule ahvenet tuot mukaan ja se on grillas hommi. Nyt on aika lähteä backiin sinne, minne botski tuli aluksi. Vähän trippiä ja kanelikierrepullaa, pikku nisu ja kahvia, niin kyllä lähtee. Täällä oli myös tommosia kaikenlaisia pupuja ja kanoja ja kaikkea kivaa. Yes sir! Nyt on kuulkaas retket retkeyty. Aika lähteä takas mantereen puolelle. Ja näin poispäin. Ihan rentomesta. Kyllä tää tsäppäilee muutaman tunnin, käy ottaa sumpit siinä tämmöstä, jos on kiva ilma, mikä siinä. Mut ei kai siinä muukaan, akkukin loppuu. Me nähdään seuraavassa videossa.